että tuutteko te syömään? Tässä reenattiin. You boys look like a weird heavy metal band. Yes, we are band. Annoin sille meidän demo. Päästään jätkät pelaa festareilla. Tää. Lähtisikö joku päivä minun kanssa vaikka kahville? No kyllä mulla aina kahvit maistuu. Jätä se tyttö rauha! Hoida jatkossa nuo rehuostokset jostain muualta. Kato, mä oon saanut pehmitellä tätä muijaa jo niin pitkään, että sinä et tuu pilaamaan sitä. Arvaa mitä? No. Turolla ja sen bändillä on keikka Norjassa. Tuo kyllä on ihan sekaisin. Hattua koulutus. I am sorry we have no room for you in this year's festival. Ja heitä se pamppu takas. Tää on ihan päin helvetti. Ihan sama, minä ainakin lähden sinne Norjaan soittamaan. Vaikka perkele arkussa. Jenkky, kuoliko se taas? Mitä musaa te vajakit oikeastaan soitatte edes? Sinfonista postapokalyptista reindeer grinding Christ abusing extreme sotapakanna fennuskandi Se olisi taas ysissä kolemaisella paskat housussa. Taas. Taas.